aika kohtuullisesti tullut kaiken näköistä lehteä ja kaikkea. Nämä on vähän sellaisia, että nämä kannattaa saada pois täältä. Paineilimalla ja ynnä muulla. Mä melkein otan tämän vehkeen, jos tämä lähtee käymään, niin otetaan tämä vehje tonne pihan puolelle ja laitetaan vähän paineilimalla putsataan, koska täällä on aika paljon nyt näitä kaikkia. Aika paljon on nyt näitä materiaaleja tänne kerääntynyt. Paljain käsin ei olisi kaikista paras mahdollinen homma ottaa näitä pois täällä, mutta no, putsataan vähän sen näitä pois täältä ja kylläpä ne sieltä sitten kärääntyy. Mutta me laitetaan, kuulkaa, laitos käymään. Kevät käynnistys. Samalla nähdään sitten, että onko ilmaa pysynyt renkaissa. Ja se on nyt tässä levännyt hyvän tovin. Tässä on sellainen homma, että kun tämä on paikallansa, niin virta tyhjenee järjestelmästä pitkän ajan kuluessa. Mä oon ladannut sen ja nyt olisi tarkoitus kokeilla, että saadaanko sitä käymään. Eli katsotaan, se todennäköisesti herjaa korkeussäätöä, koska se ei ole ihan balanssissa varmaan siltä hetkiltä, kun se on ollut viimeksi käytössä. Katsotaan, mitä varoitusvaloja syttyy seisonnan jälkeen ja lähteekö tämä käymään. Ei meinannut virta kytkeentyä ensin. Muutaman kerran käännellä. Todennäköisesti siinä oli semmoinen homma, että se joko ei jarrusta taikka parkista heti kytkeentynyt ottanut, koska se ei niin sanotusti antanut käynnistää. Mutta se on tehnyt seisonnan jälkeen aikaisemminkin tämän saman homman, eli hälyttää luistonestoa, sitten sitä, että polttoaine on vähissä. No, sitä nyt näkyy tuolla. Tämä nyt on aivan järkyttävä lutkuttaja, sellainen 13-15 litraa painelua polttoainetta sataselle. Ja tuo alustan korkeuden säätö, mikä tuolla on, niin se on sen takia palaa nyt, koska se ei ole aivan täysin balanssissa. Nyt kun tämä hetken aikaa käy tässä ja sitten sen jälkeen kun sammutetaan, niin se alustan korkeuden säätö korjaantuu. Ja tuo korjaantuu sillä, että kun autolla lähtee vähän liikkeelle, niin se tasaantuu. Mutta melkein pitää laittaa ensin konepelti kiinni ja siirretään tämä auto tuohon pihaan, niin nähdään, että mä saan vähän putsattua noita paineilimalla noita pölyjä tuolta pois ja kokeillaan vähän, niin nuo katoaa tuolta. Eli kyllä minäkin olen täällä, järjettömän isot tervehdykset, rakkaat katsojat ja ystävät. Joo, tää on seissyt sen jälkeen, kun mä oon katsastusvideot tähän tehnyt. Toivon, että joskus pystyisin tämän laittamaan oikein liikenteeseen hinauskäyttöä varten. Mutta tällä hetkellä en voi laittaa, koska siitä tulee sitten hieman vakuutuskustannuksia ynnä muuta. Eli en pysty laittamaan niin sanotusti käyttöön tätä ajoneuvoa, että voitaisiin lähteä sitten jotain kalustoa kuljettamaan radalle. Ensin täytyisi tietysti saada myöskin se kalusto kuntoon sinne radalle. Mutta toivoa on. Joka tapauksessa meillä on traileri katsastettuna, eli se on kyllä niin kuin sitä hinausta varten sitten kondiksessa. Käydään katsomassa muuten traileriakin tässä sillä aikaa, kun tämä auto vähän lämpenee. Rapsuttelu on siinä ihan jees. Antaa sen rauhassa nyt vähän käydä ja lämmetä. Pikkusen remmin ääntä vähän sen kuuluu karvan verran. Mutta ääni on muuten ihan terve moottorille.
Ja tuohan on muuten remmikoneella, ei ketjukoneella niillä tuota niin epämääräisillä ketjuilla. Täällä on meidän kalusto makoiluu täällä. Kärry on kyllä tuota niin kondiksessa sillä lailla, että sillä pystyy lähtemään hinailemaan. Kuten on Transformer Saappikin siinä kondiksessa ja Skeletorissakin kasvaa horsma siihen malliin, että huhhuu. Saa nähdä, koska me ruvetaan tuolle jotakin joskus tekemään vielä. Ehkä me jossakin vaiheessa päästään sitäkin värkkäilemään. Puretaan vielä lisää aavikkomaisemmaksi tai jotakin, en tiedä. Tutkitaan asiaa. Mutta mennään kokeilemaan. Tosiaan mä annan tuon vähän lämmetä ja siirrän sen tuohon pihaan ja katsotaan miten käy. Nyt lensi tuulilla sillä aika paljon mömmölöä, pitää vähän huuhtua niitä, mutta nyt on konetila huomattavasti paremmin. Joo, ei oo enää niin lehtiä. Jotenkin ihana ääni. Sieltä vähän höyryä tulee tuolta, tuonne päästä. On vähän jotain lämmintä tuolla ilmeisesti. Olisiko siellä lämmin moottori ehkä? En tiedä. Pistetään vähän käymään ja katsotaan, palaako vielä varoituspallo. Kokeillaan. Niin. Avain. Jarru pohjaan. Katsokaa, ei. Tuo pieni röpötys kuuluu siitä, kun siellä on tuota niin tuo pakuputken liitos vähän vuotaa, mutta kyllä tämä tästä. Mä luulin ensin, että jarrut vähän jumittaa, mutta kyllä ne liikkuu ihan notkeasti. Minä kiitän näihin tunnelmiin. Se on hyvä syksyn jatko. Moi moi! Hei. Mitä? Mitä? Ei ostata mitään. Hei, tarkista alustasarja.